Tervetuloa seuraamaan kanavointisarjaa. Jaksot tulee tiistaisin ja torstaisin, ainakin näin aluksi. Mä olin unessa mun lapsuuden kodissa ja sitten mun pikkuveli oli kans siellä ja sitten mä sanoin sinä, että hei, mä pyydän nyt yhteyttä, että pyydän aluksen paikalle, että olisi kiva matkoilla ja sit kysyin pikkuveljeltä, että onko hän ollut näissä. Joo, joo, totta kai, että kyllähän hänkin näissä on, eikö sä muista? Mielenkiintoista. Ja sitten siitä unesta mentiin, tai mulle näytettiin sitten, mentiin jossain, mikä oli vähän niinku Niagaran putoksen, mutta ei ihan niin rankka. Mutta semmoinen, että mentiin niin kuin jokea pitkin. Ja meitä oli 5 muuta. Eli jos oot nähnyt, jos sulla on unessa näytetty, että sä meet jokea pitkin, semmoista aika kivaa vauhtia, että ei ole mitään liian kovaa se. Ja sitten siellä on siinä pieniä pudotuksia ja sitten menee aina sen niin kerran. Niin ollaan ehkä oltu samassa aluksessa. Siinä mä sitten juttelin, että joo, mä oon ollut Marsissakin ja siellä oli lunta. Että joo, joo, siellä on lunta. Ja tän näin, mutta tässä päivän kanavointi sitten samalla tähän. Galaktinen federaation linjoilla. Hieno Vesa. On taas hieno olla kanssasi yhteydessä tässä yhteisessä energiassa. Hienoa, että olet oppinut suodattamaan energioita, jotta viestin väliin ei pääse muita häiritseviä tekijöitä, kuten omat jännitykset tai ehkä ulkopuoliset energiat. Haluan puhua tänään teknologiasta. Kiinnostunut näistä podeista, miten niissä menee. Niistäkin on kerrottu, mutta kerromme niistä, koska niistä olet tällä hetkellä kiinnostunut. Joo, mua kiinnostaa ne podeet kyllä, että onko mä ymmärtänyt oikein, että niissä on niinku semmoinen niinku plasman liuos tai joku sen tyylinen, jota sit pystyy niinku hengittämään ja tälleen, että se on niinku nestettä, mutta sitä pystyy hengittämään, että on niinku niin
Kyllä Vesa, olet oikeassa. Kyseessä on todella happipitoista nestettä, joka on todella epämiellyttävää, mutta se niellään. Keho tulee täyteen sitä nestettä ja sitten siellä bodissa lillutaan. Keho lilluu siinä nesteessä, että se pystyy hengittämään. Tämä on tarpeen, jotta saadaan horrosaikaan ja jotta keho voi olla. Tässä on muuten aika hieno yhteys myös Matrix-leffaan. Nimittäin siinä on vähän samantyylinen neste, mistä se sitten, ja body, mistä se tyyppi herää, mutta vaikka se kuvaakin enemmän semmoista konemaailmaa. Kyseessä on samantyylinen neste. Ja bodilla sitten voidaan säädellä, että ihmisen, tai tässä tapauksessa avaruusolennon, avaruusihmisen olotila on siellä mahdollisimman mukava, kun hänen tietoisuuteensa seikkailee. Ihmiskehossa maapallolla, kun hänet on syntymästä siihen siirretty. Näin siis tapahtuu tämä prosessi, että tämä avaruustyyppi menee tietoisesti oman valintansa mukaan bodiin, jolloin hänellä aloitetaan se prosessi. Hän nielee tätä nestettä mahdollisimman paljon ja menee bodiin, mikä on täynnä tätä nestettä, ja hänet asetetaan horrokseen. Joillekin prosessi on epämiellyttävä, mutta jotkut ovat siihen tottuneet ja siihen ei kuole. Elintoimintoja myös tarkkaillaan. Ja bodin luona käy aina välillä meitä paljon erilaisia ja siriuslaisia tsekkaamassa, että kaikki on hyvin. Siellä Vesankin keho uinuu. Ja sinne tulee myös kaikki tiedot. Se on tavallaan yhteydessä aikaisin kirjastoon, eli se nauhoittaa koko elämän tunteet, muistot, kaikki pahimmatkin pelot ja muut, mitä ihminen kokee. Hyvät ja huonot asiat. Aistitut asiat, kaikki mitä nähdään, kuullaan, kaikki. Tässä on tästä vähän jännä olo, koska hänellä on ollut aika rankkojakin henkisiä haasteita, mitä hän on sitten käynyt läpi ajatuksissa, mitkä ovat tavallaan hänen mielestä tietynlaista vahvaa harhautusta, josta voisi mennä avaruustyypit psykoosiin. Mutta täällä huoli. Kyllä meillä on näitä asioita käyty läpi. Ja nämä ovat myös tietynlaisia lahjoja, jotka Vesakin tiedostaa, että nämä tietynlaiset todella rankat henkiset pelot, joita voidaan kutsua vääristymiksi, ovat olleet hänen matkalla todella kasvattavia henkisesti, koska ne ovat näyttäneet Vesalle myös sen, että on olemassa sellainen, jota kutsutaan korkeammaksi voimaksi, tai jotkut kutsuvat sitä jumalaksi. Semmoinen, jota ei pysty ketään maallinen ego tai pelko tai vääristymä huijaamaan, koska
Se on kaiken tämän aikamatriisin ja mun ulkopuolella sekä sisäpuolella tietysti samanaikaisesti. Mehän olemme osa sitä jumalkipinää. Te olette osa sitä jumalkipinää. Näin. Toivottavasti tässä tuli nyt uutta tietoa tästä podista. Nämä podithan ovat jonnekin jo tunnettuja ja niitä käytetään myös parannukseen. On erilaisia, on näitä kuivapodeja ja sitten on näitä nestepodeja. Nämä podit, parantavat podit, jotka teille ovat tulossa, ovat tosiaan hologrammiteknologiaa, jos teillä ei vielä maassa ole, teillä ei ole hologrammiteknologiaa ja te ette itse pysty sellaista vielä valmistamaan. Tesla ymmärsi hyvin taajuuksista. Hänellä oli tietynlaisia laitteita, hän teki tietynlaisia testejä. Joiden teknologia oli aika lähellä. Jos niihin olisi yhdistetty kristallien ja tähtien voima, olisi voitu valmistaa hologrammiteknologiaa. Sellaisena kuin se on muun muassa Siriuksella käytössä. Espa kysyy, että eikö sen tarvita tiettyjä alkuaineita, mitä maapallolla ei ole, etteikö jossain ole näin kerrottu. Siihen voidaan käyttää, se on mahdollista. Mutta ihan yksinkertaisessa ja toimivassa muodossaan siihen riittää kristallien tähtien voima. Mitä on käytetty myös Egyptissä aikoinaan. Pyramidithan ovat energiakeskuksia ja vaikkakin osittain niiden voima on viety, ne ovat vieläkin tasapainottamassa maapallon energioita ja tuomassa positiivista energiaa sen tunnemuodossa, eli positiivisia tunnetiloja maapallolle. Ja alatte ymmärtää, miten tunteet ovat energiaa, miten ajatukset ovat energiaa, miten kaikki on energiaa. Ja positiivinen energiahan on parantava energia. Onnellisuushan parantaa, stressi saattaa aiheuttaa sairauksia. Kun alatte ymmärtämään näitä yhteyksiä enemmän, tunnetiloja, niiden merkitystä elämässänne, on teillä mahdollisuus parantua sekä parantaa. Henkiparantajat yleensä ovat korkeassa, hyvissä energioissa. Joskus saattavat ehkä imeä negatiivisia energioita ja kokea negatiivisuutta, mutta heillä on hieno tapa, kyky parantaa ihmisiä, kehoja, mieltä sekä henki. Parantamistakin voidaan kokea, jossa sielu ehkä, jos pärkää tämän ihan mielenkiintoisena, mutta jossa sielua voidaan eheyttää, jospa kysyy, miten sielua voidaan eheyttää, että eikö sielu ole niin kuin sellainen täydellinen juttu, vaan semmoinen sielu oppii asioita, joten sielua voidaan opettaa. Sielu kerää kokemuksia. Jos sielu on aikamatriisin sisällä, se kerää oppeja kokemuksia, kunnes se täydellistyy. Joskus sielun opit saattavat olla sellaisia, että sielu haluaa kokea esimerkiksi sairauksia. Mutta se ei tarkoita sitä, että niissä tarvitsisi jumittaa.
se ei tarkoita sitä, että jos olet kokenut 5 vuotta vaikka alaselkäsairauksia, että siitä tarvitsisi jumittaa seuraavat 5 vuotta vielä. Sehän on käyty läpi jo. Eli semmoista aikamatriisi sielu 10 vuoden sopimusta ei tarvitse tehdä, koska 5 vuotta, jos sen ihmisenä kokee, että 5 vuotta on ollut pitkä aika ja se on koettu, niin ei se uusi 5 vuotta välttämättä tuo siihen mitään yhtään uutta. Eli myös näitä aikamatriisi ymmärrys ihmishöpöhöpö juttuja voidaan säätää, jotta ihminen löytää takaisin onnellisuuteen, johon hän kuuluu. Jota myös sielu haluaa. Ihminen on keho, mieli sekä sielukompleksi, eli yhteys. Näin ihminen kokee ja on olemassa tällaisena yhdistelmänä, josta myös Ra on puhunut yhdenlaissa niissä kanavoinneissa, jotka ovat hyvin tärkeitä, jotka ovat myös Vespaa aikoinaan herättäneet hyvin vahvasti. Niitä löytyy hyvin suomennettuna YouTubesta. Pistä akuun yhden laki. Siellä on niille tarkoitettu pyhitetty kanava. Jonka tekijä tekee hyvää työtä. Ja myös löytyy se blogi, jossa on näitä käsitelty. Vespa muistelee, että niitä on 2kin, missä mitkä ovat yhteydessä kosminen valo ja sitten on se toinen. Nämäkin linkit löytyvät YouTuben. Kun menee sinne alas, siellä alapalkissa on yhteistyö, jutut ja suositukset, johon on laitettu näitä. Toivommekin teiltä erilaisia yhteistyöprojekteja. Jos ne tuntuvat teille sopivilta, koska näissä ajoissa eri ihmiset ja ryhmät yhdistyvät ja tiedämme, että Vespakin on aloittanut uusia projekteja. Hänellä on tänään tulossa Kati Hofströmin kanssa haastattelu, jossa hän käy läpi galaktisia asioita. Se tulee olemaan todella hienoja. Ehkä yllättäväkin haastattelu. Näemme, että tämä energia tulee jatkumaan muina haastatteluina. Vespalla on tietynlaisia ideoita ollut tämmöiseen pyörän ritarit-meininkin, jossa on useampia haastateltavia, joista sitten tehdään YouTube-livejä. Katsotaan, miten nämä projektit edistyvät. Tässä oli tämän illan kanavointi. Päivän, aamun, mikä aika teillä onkaan. Kiitos teille kaikille ja jatkamme tulevissa kanavoinneissa. Tämä oli Galaktinen Federaatio sekä Vespan energian yhteinen keskustelu. Kiitos paljon. To see who I was.
We are the light bringers. You are the light bringers. Together we are as one. Oh, as one. We are the light bringers. You are the light bringers. Together we are as one. Oh, as one. Then I'm the light bringer. Jos tuon tyyliset setit sua kiinnostaa, niin kannattaa tilata kanava, näitä tulee lisää. Ja videolla on myös linkki Suomen galaktiseen liittoon, missä on muutakin avaruusinformaatiota. Ja siellä voi halutessaan liittyä jäseneksi, niin saa jäsenlehtiä ja lehtiä ja myös niitä aikaisempia kanavointeja, mitä ei ole tällä kanavalla julkaistu.